Niin. Teko yskää, tekehän. Joo. Kyllä semmonen vesseli. Tiedätkö sitä? No juu, olet. Joo, me ollaan siirrytty taas kerran seuraavan päivän. Nyt on tiistai. En mä pysty nykyään enää kuvaamaan My Day-videoa yhdestä päivästä. Voitte unohtaa nyt hetkellisesti. Kello on nyt varttiin yli. Jaa, mun on puhelinkin soinut. Vartti yli 10, niin mä sain nyt vasta aamupalaleivät naamarin eteen. Mä ajattelin, että mä saan syödä. Äitin piti syödä rauhassa, kun sinä nukuit. Ja sitten, niin, sitten kun minä menin vessaan, niin sinä aloit itkemään sängyssä, koska äiti lähti pois. Hehehe. Ja poika nauraa. Tää on tosi hauska juttu. Juu. Tosi hauskaa, että sinä aina heräät, kun minä lähden pois. Eikö niin? Kyllä. Olet kyllä aika ovela kaveri. Sä vaan naurat mulle. No joo. Semmosta. Mutta minä olen nyt nauttimaan minun kurmea aamupalastani. Oho. Sitten liimataan. Onko äitillä projekti? Niin, äiskä tekee ristiäisiin kutsukortteja. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Joo, meikäläinen on täällä pyjamahousut jalassa. Siis edelleen kello on 3. Niko tulee kohta kotiin jo. Jes, päivän pelastus. Mä pääsen syömään ehkä ja tekemään nämä kutsukortit loppuun. Tämä päivä on ollut yhtä hulinaa vai mitä, poika? Missä sä olet, poika? Siellä. Tämä päivä on ollut yhtä hulinaa. Niin. Mitäs kello nyt on? Kello on vartti yli 6. Ja tänne tuli lapsia melkein saman verran lisää, vois sanoa näin. Jona näyttää sen jotain herkkujuttuja. Mäkin voisin maistaa tuommoista paukkukarkkiin. Hello. Hello. Mä näytän niin kuolleelta. Oh my god. Kaikki sun. En. Kaikki kuuluu. Kaikki. Kaikki. Tää on nyt jotain tämmöstä. Lassi. Siis kaikki kerralla vai? Niin. Voinko mä niinku ottaa tämmöstä vai tuleeko tästä jotain maidon mukana? Tästä boksuhommelista. Niin, se on kaikki ja sokeria käytännössä. Niin, mut kun tää räjähtelee, ettei toi vauvan maha räjähtele sitten. No ei, ne kyllä sulaa. Ai. Lassi varovasti. Noniin, nyt lähtee. Äiskä on nyt hurja. Alta. Ui! Ärsyttävää! Ai saakeli niinku purahää. Ei se kuuluu. Jonkun hampaan meni saakki. Ai saakeli. No niin, pystytään kuulee. Seinne. Ai! Miksi tää nyt paremmin kuulee?
aamuinen vajahdus. Ottaa kurkkuun ja siis mua nipistetään huuleen pari. Äiti, mä nialakin. Nialikko. Kiva, nyt se räjähtelee sun vattalaukus. No joo. Silloin kun minä olin pieni, niin kyllä silloinkin oli kaikkea tämmösiä. Noita poksuhommeleita. Varoppa, että leikkaa käsiä, tai siis sormia. Huomenta vaan. Kello on, tai siis, tää on nyt My Day-videon kolmas päivä. Eilenkin meni siinä sitten. Kello on jo 10:30. Siis toi poikanen, mä sain sen 10:00 yöunille. Ja nyt on siis keskiviikko ja lapset on syyslomalla. Niin mä sain sen 10:00 ehtoolla yöunille eilen, eli tiistaina. Ja sitten hän heräs 2:00 yöllä ensimmäisen kerran syömään ja vaihdettiin vaippa. Sitten 5:00 aamulla ja sitten hän halusikin jo valvoa. Ja valvottiin tonne 6:30 asti, kun hän nukahti sitten takaisin mun rinnalleni. Ja sitten mäkin oon nukahtanut ja hän oli ihan minussa kiinni. Ja hän nukkui 10:00 asti aamulla. Eli just tossa hetki sitten noustiin ja herättiin. Niin 10:00 asti ihan minussa kiinni minun kyljessä. Et se on se paikka, missä se nukkuu kaikista parhaiten, mutta mä... Niin äiti ei oikein saa nukuttua sillä lailla, jos sä oot kyljeskiin. Niin. Mut joo, huomaatte varmaan mun puheesta ja kaikista, että mä oon vähän sekasin. Oi että joku ihana nainen on keittänyt kahvia, hänen nimensä on Aino. Joku ihana nainen on kahvia keittänyt. On. Mä kuulostan ihan joltain Niilo 22-selta kohta. Tämä sopii aamuun, tämä kuppi. Eilen käytiin muuten ruokakaupassa. Meni 100 ruokaostoksiin melkein 94 euroa. 94 euroa meni. Ja... No, mä kerron teille. Niin, siis eilen... mitä vitsiä? No. Herran jumala, mikä tätä vaipaa? Niin siis eilen käytiin ruokakaupassa. Ja meni 94 euroa sinne. Ja siinä on periaatteessa niinku... kolmen päivän ruoka-aineet, kun miettii, että tekee lounaan ja päivällisen. Tai että riittää. Niin me oltiin nyt tästäkin kauppareissu silleen, että mitä hemmettiä, koska sinne kauppaan menee nykyään aivan järkyttävät määrät rahaa. Ja on kyllä todennut, että elintarvikkeiden hinnat on noussut. Ne on noussut oikeasti aika paljon. Mutta palkat, tuet, YMS, mitkään, millä sun pitäisi kustantaa sun eläminen, niin nehän ei tietenkään ole nousseet samaan tahtiin. Joten onko mikään ihme, että kaikki rahat menee ruokakauppaan, jossa sun on pakko käydä? Oletteko miettinyt tämmöstä? No mamma tulee. Sitten on semmosesta vielä pakko valittaa, tiedättekö sen tunteen, kun sä olet ottanut jonkun ilmaisjakson suoratoistopalvelua, unohtanut perua sen, sitten siitä menee maksu. Ja sä et ole edes muistanut koko sitä suoratoistopalvelua, että sulla on semmonen ja sä et ole kattellut sitä. Mulle tuli puhelinlasku ja siellä näkyy, että on mennyt Elisa-viihteestä kautta Viaplaysta, mikä se on, niin menee nyt maksu siinä puhelinlaskulla lokakuun ajalta. Ja me ei ole katsottu kertaakaan sitä, koska mä en ole muistanut, että mulla on ollut semmoinen. Niin, se ottaa päähän.
Mulla on teille pieni yllätys. Me ollaan mun siskolla ja täällä on uusi perheenjäsen. Tadaa! Elmo. Tadaa! Tässä on heidän uusi vauva. Alma. Joo, muuten vaan. Onko Elmo kiva, kun sulle tuli sisko? Sano MV-sisko. Onko ärsyttävä vai kiva? Arva mitä mulla vieläkin, mikä mä tein. Joo, ei sitä nyt kiinnosta pätkääkään. Hei, mitä täällä tapahtuu? Jaha, jaha. Pikkutirjainen tuli reppiin minua vähän neulepaidesta. Joo. Äiti piti kuvata viimeinen klippi, mutta... Kamera. Joo, mutta tosiaan mä en siellä siskon tykönä jaksanut höpötellä, mutta... Siinä siis näitte heidän uuden tulokkaan, Suomen Lapin koira Alman. Hän on 8-viikkoinen noin. Hän on saman ikäinen kuin tämä meidän poika, tai siis 3 päivää vanhempi. Eli ovat melko lailla saman ikäisiä molemmat tapaukset. Eli Alma. Ja tässä meillä on tämä pikkubeibi. On söpöä sitten seurata heidän... Molempien kasvua vähän isommiksi, eikö vaan? Niin. Mut joo, mä lopetan nyt tän maratoni My Dayn kuvaamisen tähän. Eli tää on tämmönen maratoni 3 päivän My Day. No, eihän. Läskiksähän se nyt meni. Syystä, että... No, mut kuitenkin. Mutta sainpahan teille nyt jonkun videon aikaiseksi. Yritän kuvata ton Q&A-videon. Tässä myöskin varmaan viikonlopun aikana. No, turha mun on lupailla mitään, koska en tiedä mitä tapahtuu. Niin. Mutta kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!